osata tehdä musiikkia, eikä pelata kunnon jalkapalloa. Muistan sen syksyn aina vaan, kun noustiin Ysärillä Veikkausliigaan. Marinero oli auki kesäisin, Ahti Stark, ovimies kovin. Jo meno oli ehkä toksista, mut harvoin kukaan heräsi koksista. Sä elät keskellä keski-iän ikäkriisiä, mut ei hätää, niin kaikki muutkin elää, niin kaikki muutkin elää. Miten on mahdollista, että kaikki muut vanhenee? Itse on kuitenkin henkisesti 20V. Okei. Ennen oli enemmän hiuksia. Pitäisi varmaan käydä Turkissa. Ihan vielä ei voi luovuttaa. Sä elät keskellä keski-iän ikäkriisiä, mut ei hätää, niin kaikki muutkin elää, niin kaikki muutkin elää. Sä elät keskellä keski-iän ikäkriisiä, mut ei hätää, niin kaikki muutkin elää, niin kaikki muutkin elää. Sä elät keskellä keski-iän ikäkriisiä, mut ei hätää, niin kaikki muutkin elää, niin kaikki muutkin elää.